No niin, tervetuloa Massikka 61 videoiden pariin. Ja tällä kertaa meillä on vuorossa Big Point Comin pelejä. Ja seuraavana vuorossa on Zoomumpa. Zoomumpa olisi nyt vuorossa osa 2 ja video numero 753. Ja ei ole pitkää aikaa pelattu. Ja meidän on löytääkään ensin että koko peliä enää, kun toi käyttäjärjestelmä on muuttunut. Silloin vanhaa Windows 10 pelasin edellisen kerran. Nyt on Windows 7 Prolla tässä ja tosta alkaa Zoomumpa. Ja en tiedä mitään, mitä on edellisen kerran täällä oli mulla. Ja äänikin saisi olla, jos mitään ääntä edes kuuluu. Mutta vielä näkyy ehkä peli toimiva. Zoomumpa. Se lataa sitä mun peliäni. Ehkä mä olen edellisen kerran jäänyt. Eläintarha peli, vallattoman hauska, Zoomumpa. Ilmainen peli, ei maksa mitään. Bigpoint.comin suomenkielinen. Ja aloitusaika 20.05, ja parikymmentä minuuttia ehkä siihen pelaan tästä. Joo, tämmönen on, ja tää on tämmösiä harkintapelejä mun sarjassa, ja siis video numero 753. Zoomumpa. Joo. Katsotaan nyt siellä eläin. En tiedä muista mitään, mitä olen pelannut tässä viimeksi. Illas täällä on ja... No niin, nyt se lähti. Käyntiin. Musiikkia ei saa pois. Auto pink viinejä tässä. Mites tässä on? Tää on itse asiassa uusia eläimiä. Okei. Se varmaan maksaa jotain. Ilmanen pyöritys. Haa, missä pyöritys? Kuuma. Tuntuu olevan mun porukkani kuumeista. No niin, pannaan sinne vähän. Noi. 4 vuotta saa sieltä. Mites tähän saa laittaa? Mitä mulla on varatilanne? 538. Tuommoinen nelisormi Magnusni. Se on Magnusni. Perhonen laite puoli punahara. Mennään vaikka naaraspuolinen seepara sinne. Ei oikein lumipaikas. Seepara sinne. Tai sinne, saaks sinne? Mä haluan laittaa lisää tänne. Noin lähellä. Tai jotain. Noin. Mistäs mä saan ostaa lisää? Koirespuolinen seepala. Se on siellä kaveri olla. Siihen sitä mitään muuten tule.
Tehdään toi jo. Ja lapset kävelee. Mikä täällä Noin, nyt on kaikki onnellisen näköisiä. Pitkästä aikaa. Jotain tyttöjä siellä. Tää jotkut tytöt kävelee, tuolla on joku poika. Lastenrattailla siellä työntelee. Jaha, milläs tää on lisäalueita? Mikäs tää? Aitaukset. Mitä nää? Huhhuh, 1014. Kauppa. Niitty, vesi. Aalikko itse. Piparkakkutalo. Ruokinta-asema.
Mihinkä sitä voi panna? Ai siinä on yksi rakennus. Mitäs muuta täällä? Jyviä. Mä maksaa kultarahoja. Mennään roskaporia johonkin. Laitankaan roskapoika. Yksi roskakori.
rahat loppu. Jaha, varat on loppuun 14 varat, ja ei pysty enää tekemään mitään. Älä odottelee seuraavia tuloja. Aika hassu peli. Vai semmonen peli. No joo, eikä tää ole tässä ole, vaikka tää vähän lyhyeksi jää, 19 minuuttia jo mennyt kuitenkin, ja kaikki varat on, mulla on 13 rahavarat enää jäljellä, niin 26 rahaa. 13 rahavaraa, ettei paljon enää pysty mitään ostamaan. Saa ne kultarahoja sitten, mitä siinä saisi. Ei mitään. Okei, semmoset se näyttää sitten. Mitäs tuolla oli mitään? Mitään näin? Tätä just halusin tehdä. Tallensi sinne. Joo, eiköhän tää oo täs, että. Tämmönen peli oli Zoomumpa. Ja tota noin, ja osa 2, ja ei tässä pysty mitään tekemään, kun 13 rahaa enää varat. Äsken oli 1 000, ja nyt on 13. Mä tässä ilmoittelen sitten, että tää peli 753 videoa Zoomumpa 2. Ja Massikka Kuusus kiittää seurasta nyt sitten ja näkee meiliä. Kohta lisää pelejä.